Nimeni on Olli Onkio. Olen ammatiltani kalastaja. Leipäni ansaitsen, kun herään joka päivä varhain aamulla kalastamaan. Lohta, ahventa, haukea ja turskaa. Myöhemmin myyn kalat tuoreena torilla. Ajattelin kertoa tässä teille erään tarinan, joka minulle muutama vuosi sitten tapahtui. Tapaus oli kaikin puolin järkyttävä kokemus, mutta kerron sen siitä huolimatta. Oli tuiki tavallinen kesäpäivä Näsijärvellä. Soutelin vanhoille kalaapajilleni päin, valmiina nostamaan vesistä useita kiloja turskaa myytäväksi kalamarkkinoilla. Siinä soudellessani mietiskelin jo mitä hankkisin pojalleni syntymäpäivälahjaksi. Täyttää hän jo huomenna 10 vuotta. Tajusin kuitenkin, että jos kalaonni ei ole myötä, jäävät myös pojan lahjatoiveet haaveiluksi. Päivä oli kuitenkin kaunis, joten ajattelin asiaa hyvin myönteisesti. Olenhan muutenkin optimisti. Isoisän vanhaa viehettä kiinnittäessäni en muistanut kuitenkaan, miten aurinko haurastuttaa siimat piloilleen. En antanut asian harmittaa minua sen enempää. Päätin jatkaa kalastusta TV:stä tilatuilla vieheillä, joilla kuulemma kiinnitetään simppukimppujenkin huomio. Joko vieheet olivat tarkoitettu vain simpuille, mutta tässä järvessä niitä ei asustanut. Mukanani olivat myös perhokalastukseen tarvittavat välineet. Koitin saada pyydystetyksi edes niitä pienimpiä kaloja, joita elää järvessä, mutta sekään tapa ei tällä kertaa vaan onnistunut. Minä en lannistunut. Viimeisenä keinona päätin soutaa kauemmaksi kalastamaan. En välittänyt, vaikka aika kului kulumistaan. Minun oli pakko saada hankkia lahja pojalleni. Juuri kun olin pääsemässä aloilleni, odottamaton tapahtui. Sain tulpan kiinnitettyä, mutta se ei vaikuttanut enää kovinkaan kestävältä. Katselin ympärilleni, jos jossakin olisi ollut paikka, jonne rantautua. Pian näinkin erään asutuksen Poukaman toisella puolella. Paikka näytti hylätyltä, enkä oikein pitänyt siitä. Päätin olla menemättä kauemmaksi. Ties mitä rosvoja pitemmällä olisikaan vaanimassa. Onko täällä ketään? Kukaan ei vastannut, jolloin uteliaisuuttani ajattelin mennä taloon sisälle. Sisällä minua odottikin kunnon yllätys. Huone oli täynnä aseita. Olin tohkeissani. Samalla mieleeni sateli kysymyksiä. Kenen nämä aseet ovat? Mitä täällä on tapahtunut? Yksi oli ainakin varmaa.
Aseiden omistaja oli lähellä. Sorkkarauta. Olin sanaton. Ehkäpä lähden pois. Sitten muistin perkausveitseni. Vielä yksi. Muistin, että talossa oli vielä lisää aseita. Minulle meinaan riitti sellainen vieraanvaraisuus haaksirikkoutuneita kohtaan, että heti käydään päälle. Tällä sinun pitäisi toeta. Levätköön rauhassa ja jättäköön ihmiset iäksi rauhaan. Ruumis, joka lojui saunassa. Eikös hänen olisi kuulunut muuttua myös John?